vaan kaikille meikäläinen on Ferlox. Nyt me kuotaan Skywarsia yksin. Juu, laitetaan Skypäkkiä häiritse tilalle. Noin. Juu. Sori, kun ei pitkä aikaa tullut videota. Mä olin reissussa. Ja näin. Ei tullut videota yhtään. Mutta nyt pitäisi tulla aktiivisemmin videota. Juu. Mikä se oli? Keksi. Voisin muuten ottaa se ja syödä. Juu. Äkkiä tosta. Kamaa. Ihan hyvä kama tuli. Juu. Hyvä kama. Ihan hyvä kama. Mulla on Enderpearl. Mihin hän saarelle tästä lähtis? Ja 5. En mä käytä noita. Mä menen ottaa tontin pitolta alas. Osu. Ei sitten. Ei sitten onnistu. Eikä mulla ole blokkeja. Vai onko? Ei oo. Hyvä juttu. Tästä tulee pitkä video. Okei. Juu. Ja sanokaa, haluatteko te mitä minipeliä ja kenen kanssa mä kuvaisin. Juu. Ihan mua ammutaan. Sieltä. Sieltä. Se heittää Enderpearlin tonne. Vai mulla? Se heittää mihinkä sitten. Ja sano, mä voin laittaa tän texturepäkin tonne deskiin, jos te haluatte tätä. Se menee tonne. Hui, mä pääsin. Sillä ei ollut se käytti kaikki blokit tohon. Ton vois ottaa tohon. Ja ton. Noin vois käyttää. Mä tuun kuoletta. Kun toi tulee tänne. Se on ihan hyvä PvPs. Jes, silloin varmaan blokkeja. Ainakin tota mä en tarvii. Jes, silloin kultaisia menoita. Noista vois yhdistellä. Tästä näin. Juu. Ja mä oon niinku 3 parhaan joukossa. Tästä on aika jonkun näköinen video. Toivotaan, että me selvitään johonkin josta. Ja toi on päässyt keskelle, eli sillä on varmaan hyvä kamaa. Kukaan näistä ei taida olla suomalainen, ainakaan nimestä päätellä. Aika probo vittu. Sillä on mikä miekko? No sillä on punchbow tai powerbow. Sillä on iron miekko tai kivimiekko. Et jaksa nyt ampua.
Ferroluksia ei saa ampua. Jos se vielä kerrankin ampuu. Älä! No, jee. GG. No, tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä. Ja jos te tykkäsitte ja tilatkaa kanavaa. Ei tässä olisi muuta. Se olisi ensi video asti. Moi.